Oli vähän hassuja. Joo, ihan hieno. Pidät sä nyt siinä vielä? Äläkä vaaro itekään sitä koiraa päin olla. Noin, me voidaan vähän kävellä tuossa vielä. Sen kanssa ihan noin voi. Joo. Hyvä, niin manteli huomaat eikä sinun. Sitä nyt halutin olla. Joo, hyvä, hieno. Oliko se vähän tosissaan? Hieno. Manteli on Manteli on niin. Mene vaan tuonne. Sä voit lähteä tuonne. Ja anna pitkä hiina sinne taas. Noin. Ja sitten siitä ihan samalla lailla lähdette menemään, ei nyt ei enää tule mitään taikoa. Siitä ja sitten tonne. Ja pitkä naru. Mikä on lappaa. Sitten menet ihan sitä nauhan vierustaa siitä, että sä tunnurit elineen ohi ja piät sen taluttimen vaan ykkönen. Ja kehu. Tullu edes. Että siitä sitten tullu mieli ja sitten on pieni koira. Niin. Ei. Mä oon tämmöistä mistä on reklaamaa, jos se on. Niinpä. Tai jos se kotona, niin toinen on näitä toiseen. Että arvaa, jos on semmoinen pikkukoira, niin kukaan ei viisi toista. Ei. Okei. Hyvä. Miten se osoitat sitä täällä? Tule vaan. Ihmeempiä. No, jos Arvasit sä, että se on noin vaikka tuossa puolustaa sinua? Et tiedä, no niin. Siinä se oli oikein niinku tosissaan.
Katsotaan tänne rasteja ruutuun. Koiran toimintakyky. No se on täällä kaavakkeella +1 kohtuullinen, eli sitä katsotaan siinä kelkassa, katsotaan pimeyshuone, mutta sitä katsotaan näissä kaikissa muissa osioissa kanssa. Se mikä sille oli ehdottomasti vaikein oli tää pimeä huone. Sillä alkoi olla jo vähän kuormaa näistä kaikista ja sitten se ajatteli jotenkin, täällä olisi kivempaa täällä missä äitikin on. Että niin, se kävi siellä kyllä kävelemässä vähän sen ensin ja sitten se ajatteli, että ei, että on helpompi jonottaa tuohon ulko-ovelle. Niin. Mutta tuli sieltä sitten kun hän auteltiin niin perille saakka. No terävyys, +1 pieni ilman jäljellä jäävää hyökkäysautoa, seinässä ei halunnut enää kommentoida. Kyllähän me nähtiin sillä vähän niin aggressiivisia reaktioita muissa asioissa, mutta ei sitten enää siellä. Puolustushalu, miten se teitä porukkana puolustaa, niin sitähän sillä on. Ja sitä siellä oli peräti ihan suuren verran, mutta se on suuri hillitty, se palautui kuitenkin ihan silloin kun se halu on suuri, niin sitä aikaa annetaan pikkusen enemmän, koska se koira on silloin niin täpinöissensä, mutta sitten ei ollut mitään vaikeutta enää pienen kävelemisen jälkeen hyväksyä hyökkääjää kaveriksi. No taisteluhalu käyttää leukoja lihaksia, semmoinen niin leikkihalu ja semmoinen innostunut kaikkeen sellaiseen, niin se menee tänne pienen puolelle, eli -1. No hermorakenne, kyllä meidän mantelihan selvästi ottaa tästä jo paineita, mutta hänellä nyt ei enää mitään sen ihmeempää hätää. Se on +1 hieman rauhaton, mutta jos kaveria mietitään, niin eihän kaverille tullut näissä osioissakaan niin paljon stressiä kuin mitä mantelille tuli. No temperamentti, tämmönen reippaus, elosuus, reaktioihin, miten on mukana näissä kaikissa jutuissa, on se nyt +2 kohtuullisen vilkas. Jos on pieni viive, että no joo, hyvä, että taas reagoidaan ja taas tehdään asioita, mutta se kuvaa sitä varmaan kaikkein parhaiten. No se, minkä takia se luultavasti kerää sitä painetta kaveria enemmän, on se, että se on kuitenkin -2 pehmeä. Noin matalaa koiraa jo pitkään aikaa taas nähnyt, miten piti haalaria sitten väistää. Ja se jo täällä rupesi muistelemaan sitä tässä matkalla, että se tulee sieltä kyllä. Että hänen muisti pelaa kyllä niiltä osin. Ja se jää sitten jo pikkusen sitä sinne kuormittamaan ja jänskättämään. Niin, mutta siellä voi olla, että tulee sitten vähän muita. No sitten luoksepäästävyydessä siinä ei ole mitään ongelmaa. Hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin ja sillä se sitten selvittää monta hankalaa kohtaa. Mutta se mikä oli sitten vähän se ikävä, että se oli ihan selkeästi laukausalti. Se kolmas oli jo ihan paljon isompi niijaus kuin ne 2 ensimmäistä pientä hytkähdystä. Niin. Jos pisteitä me laskeskellaan 128 plussaa, sitten menee vähän minuksia siitä pehmeydestä ja taisteluhalusta. 102 pistettä olisi loppupisteet, mutta sitten se on niin hylätty sen ampumisen. Eli teillä on periaatteessa mainitaan puolen vuoden päästä ennen kuin koira täyttää 7. Joo. Ja sitten katsoa vähän, että miten sen laukausten ja muiden asioiden kanssa käy. Ja sitten kun se on pehmeä koira, niin ehkä ei kannata tuoda samaan paikkaan. Että se voi olla, että se alkaa jo heti muistella, tai niin täällä oli hässäkkää, että sitten miettiä. Eikä ennen reagoinut. Joo, mutta tietysti se kuormittu niin paljon tässä kuitenkin, just kun tää on tämmönen, että ääritilanteita nyt tehtiin sille, se oli kauhean tosissaan niissä puolustuksissa ja muissa, että se oikeesti niin joutui hirveen kuviin. Itse asiassa oletin, että se kolmas olisi ollut niin, että ei olisi enää reagoinut ollenkaan, että se oli oikeesti, sehän oikeesti ihan kunnolla.